Tässä jaksossa vietämme reissumme viimeisen päivän Travemundessa ja satamassa tutustumme monille tuttuun Sari Bernerin Vein-konttoriin. Traven satamassa parkkipaikalla 6 € vuorokausihinnalla. Kyllä tässä aina yksi yö menee, miksei vaikka kaksikin. Tuolla pääsin aamulla vessassa käymään ja aamutoimet suorittamaan sataman terminaalissa. Joo, semmonen 3000 kilometriä koko lailla tarkalleen tuli 5 päivää ajettua, että päästiin tänne Travemunden satamaan. Ja ensi yöksi on saatu sitten paluuliput vaihdettua tonne laivalle, että päästään Suomeen. Ja se onnistui kyllä ihan kätevästi, ei siinä ollut mitään. Ja samaten nuo rajanylitykset kaikki, niin ihan tultiin melkein kysymättä, että Saksan rajalla kysyvät sitten, kun Ranskasta tultiin, niin passportit, ja ne näytettiin ja sanottiin, että Suomeen ollaan menossa. Ne toivotti vaan hyvää matkaa. Hyvin yksinkertaista oli, ei mitään vaikeuksia. Vaikeudet oli kyllä sitten siellä matkalla koko ajan, kun ei meillä ollut jääkaappi kunnossa, ei meillä ollut vesipumppu kunnossa. Ja no campingit ja stelplaatsit kaikki suljettu, niin me oltiin sitten ihan sellaisten pysäköintipaikkojen ja tällaisten vessojen ja suihkujen varassa. Ja aamupalat aina sitten tehtiin siinä vanhalla menetelmällä. Keitettiin kahvit suppilon läpi ja syötiin siinä vähän voileipää. Ja ruokia meni hukkaan varmaan yli 100 € ja sitä jouduttiin kaappi hävittämään ja kaapista ei päätä. Sitten alettiin päivittäin ostamaan sen verran ruokaa, mitä tarvitaan. Onneksi tämä oli kaupat auki. Selvittiin siitä. Juomavettä oltiin varattu sitten vähän pidemmäksi aikaa mukaan. Että ei meillä silleen mitään hätää ollut, mutta eihän tuollainen mitään mukavaa ole, kun joudut olemaan vähän niin kuin muiden järjestelyjen armolla. Että et ole oman autos isäntä sillä hetkellä. Eli kyllä tässä parkkipaikalla olisi sitten tilaa ollut muullekin autolle. Me oltiin tässä ainoa, mutta oli tuolla taustalla näköjään puskaparkissa muutama auto aamulla kattelin. Me maksettiin tää 6 €, niin oltiin tässä vartioidulla alueella. Täällä on Travemunden satamaterminaalissakin melko se hiljasta juuri nyt. No niin, nyt olen tässä Travemunden satamaterminaalin alakerrassa Sari Bernerin viinikonttorin edustalla, ja tuossa kohta menen kuvaamaan sinne sisälle. Tää on varmaan monelle vuosien varrella hyvinkin tuttu paikka, kun on tehty täydennyksiä kotimatkalle tai kotiin. Niin mekin tehdään tuossa illalla, mutta se on enää hyvin vähäistä, mitä myö hörpytellään. Jonkun kaljekorin saatan vielä ostaa ja jonkun punaviinipullon. Ehkä ne sitten riittää minulle tällä nykytahdilla jopa kesäksi. Tässä on kaljalaatikoita kahta puolta käytävää, siidereitä ynnä muita juomia. Kyllähän tää valtaisa alkokauppa. Joo, nyt menen tässä viinihyllyjen läpi. Kyllähän tässäkin jonkinlainen tarjonta on. Värien psykologiaa on toteutettu tämänkin liikkeen valikoimissa. Muun muassa keltainen väri toimii mielen virkistäjänä. Punaisella värillä on energisoiva vaikutus. Vihreä auttaa helpottamaan stressiä ja niin edelleen. Herääkin kysymys, onko kenties väreillä myös vaikutus ostohaluihinkin. No, olisihan se melko ankeata, jos ei olisi kuin mustaa ja valkoista. Se lienee kuitenkin faktaa, että värityksillä tuotteet menevät kaupaksi paremmin. Olisiko siinä jopa kuvaajan nimikkolikööri, vallaton? Thank you.
saattamasta ajella kuin jokunen kilometri kaupungin keskustaan, ja sieltä olisi päässyt bussillakin. Me kuitenkin tahdomme ajella sinne tällä kertaa omalla autolla. Tuohon vasemmalle jää kämpingin Ibendorf, jossa monet karavanarit viettävät yön tai kaksi mennen tullen. Rävemundi on Lübeckin kaupungin osa ja vanha satamakaupunki Saksassa Draavajoensuulla Lübeckin lahden rannalla. Siellä on asukkaita noin 14 000. Tämä grillikioski myy ainoastaan grillattua kanaa ja erinomaisia ranskalaisia. Jäihän sieltä meillekin ateriat mukaan. No kassillinen erilliruokaa jäi siitä erillistä. Siinä on kanaa ja ranskalaisia ja sitten joku salaatti. Kohta tuohon oikealle jää matkaparkki karavaanareille, joka tosin oli suljettu tällä kertaa. Sijainti sillä on kylläkin erinomainen. Sieltä voi lähteä vaikka kävellen tutustumaan kaupungin nähtävyyksiin ja muuhun tarjontaan. Matkoillani kaikkialla tykkään kierrellä pienissä kivijalkaputiikeissa katselemassa tarjontaa. Paikalliset käsityöt ovat taidokkaasti tehtyjä sekä persoonallisia. Mukaanikin saattaa jäädä jotakin, usein lähinnä elintarvikkeita sekä paikallisia viinejä sekä oluita. Tuo purjelaiva on todella upea näky iltaisin tänne tullessa ja varmaan nyt kun pois lähdemmekin, jos saa sen kuvattua valaistuna. Majakkamuseokin aivan hiljaisena, ei mitään toimintaa. Hotelli siellä asumattuana. Täällä ihmiset jonkun verran haluavat kävellä täällä sataman raitilla ja pyöräillä. Ne, ketkä täällä silloin ovat käyneet, kun täällä on paljon väkeä ja elämää, tietävät tämän paikan, kuinka vilkas tämä on. Majakkamuseokin on ilman asiakkaita. Kaikki täällä on kanssa. Varsin mukavaa kaupungissa olisi kierrellä pyöräillenkin. Tämähän on tasamaalla ja sikäli vaivatonta liikkua jalan tai polkupyörällä.
Travemunden Skandinaavien kai laiturista lähtee roroaluksia moniin Itämeren satamakaupunkeihin, muun muassa Turkuun, Hankoon ja Helsinkiin. Helsingissähän useat niistä ajavat Vuosaaren satamaan. Joskus on odottavan aika pitkää täällä satamassa. Laivaan pääsimme sisälle noin kello 23.30 ja laivahan lähti sitten liikkeelle noin kello 3 yöllä. Lähtöselvityksen auettua saimme liput heti miten ja taas pääsimme siirtymään seuraavan vaiheen jonon jatkoksi. Alusta lastataan ja puretaan yhtä aikaa, joten sisälle mentäessä tulee lähinnä rekkojen perävaunuja vielä vastaan. Tässä kohdin tosiaan kannattaa malttaa odotella, että voi ajaa esteettömästi tuonne seuraavalle tasolle. Laivaan joudutaan menemään sisälle peruuttamalla. Jonkin verran siinä vaaditaan tarkkaavaisuutta, kun joudut peileistä katsomaan takana olevaa opastajaa sekä vuoroon edessä olevaa. Maltti on tässäkin valttia. Mikäli sinulla on sähköpaikan tarvetta matkan ajaksi, muista tilata se jo matkaa varatessasi. Toki sen kyllä saa sitten jälkeenpäinkin, mutta joutuu näkemään hiukan vaivaa.